Moi! Hei! Kuka siellä on? Se on mä! Takkinen! Mulla olisi yksi projekti, mun täytyisi kokeilla yhtä laitetta ja mä ajattelin, että sä voisit olla oikea henkilö siihen koehenkilöksi. Mua sä et tohon laitteeseen saa! Ei saatana! No minä en tuonne mene! Vittu! Vastaa! Ei vittu! Ai saatana! Vittu! Äskä irää saatana! Vittu! Nyt se on PX1400-hyvis. Tämä laite mullistaa maailmankaikkeuden täydellisesti.